arvosteluvideo tai arviointivideo ihan miten vaan. Ja sitten kun katsotaan, kyse on ihan tämmöisestä Marlin juissi kiivilime mehusta. Ja kun katsoo tätä tuoteselostetta, niin toisiksi eniten tässä on sokerua, ja kyllähän mehuissa aina niin kuin jotain piilosokeria näissä, varsinkin näissä käsitellyissä. Kiivi ja lime täysmehu tiivisestä, en tiedä kumpaa enempi. No, sitruunahappohan on hyvin yleinen happo, muuhun säätöaine. Sitten tässä on aromiaineita, stabilointiaineita, väriä, safloriuudetta ja E141. Mä voisin laittaa kuvaukseen vaikka, että mitään on kaikki, mutta nyt sitten tätä on vähän avattu jo valmis. Tätä kerran niin maistoi, ja tässä purkillisen. Mä ostin siis näitä kaksi. On vähän hankala kaataa. No, käs tästä kun... Se on siinä. Nyt sit voidaan aloittaa maistaminen. Tästä vihreän väristä mehua. Musta tämä astuu kyllä yllättäen paljon sitruunalle. Mut se voi johtua siitä, että tässä on sitruunahappoa käytettynä. Mallisesti tai ihan tyypillinen halpisjuoma, ja on minä parempiakin mehuja maistellut, että ei tää mikään semmoista ihan täysin priimaa, mutta jos tätä niin kuin kylmänä tarjoaa, niin tää ehkä kesällä sopii tarjottavaksi semmoiseksi kylmänä mehuna ja noin sammuttajana. Niin semmoiseen tää ehkä sopii paremmin. Mutta täytyy huomata, että tässä on aika paljon tätä piilosokeria, ja miten paljon sitä nyt on täällä. Kun mä löytäis sen. No niin, siellä. Energiaa tossa. Hiilihydraattia. 10 grammaa. Ja se on ihan täyttä sokeria. Ja tää on siis 100 millilitraa, eli yhtä desilitraa kohde. Tuo sokerimäärä, eli 10% sokeria on siis yhtä desiä kohden tässä tää sokeripitoisuus. En kyllä tiedä mitä sanois, on niitä semmosiakin mehuja, missä se sokerimäärä on pikkasen suurempikin. Sitruunahappo tässä kyllä minusta maistuu eniten. Ei tää kiiville oikein maistu sinänsä ainakaan luonnolliselle sellaiselle, että siksi ei mitään arvioitakaan.